No niin, äsken tuli tehty tässä OneDriveOSin uusien tuotteiden ja myös sitten itse perustuotteiden esittelyvideokuvauksessa Vanteen puhdistus oikein niin kuin kunnolla tällä uudella tuotteella Vanneharjalla, jonka hinta on 7,90. Toinen todella mielenkiintoinen uusi tuote OneDriveOSin verkkokaupassa on Tire and Rim Dressing ja suomalaisittain siis renkaan, listojen ja kojelaudan puhdistusaine. Eli sopii mustille muovia kumipinnoille ja kirkastaa, pesee sen hienosti, mutta ei tee mitään semmoista silikonimaista pintaa, vaan puhdistaa ainoastaan sen. Ja sopii muuten erinomaisesti myös mustille muovimatoille ja mille tahansa muovimatoille. Ei jätä mitään vahapintaa, vaan puhdistaa erinomaisesti. Ja sitä kautta tuo auton sisäpuhdistuskin on entistä helpompaa OneDriveOSin avulla. OneDriveOSin perusaine, siis ihan tämä puhdistusaine, kiilotusaine OneDriveOS toimii mustissa listoissa. Äsken pesin tätä Mitsubishi ASX:ää ja tuli ihan puhtaat noista listoista. Mutta ollaan huomattu, että ennen kaikkea näissä renkaan pinnoissa niin on kyllä eroa. Eli joutuu aika monta kertaa pesemään aineella ja silti tuppaa jäämään vähän sellainen harmaa pinta. Tällä Tire and Trim Dressingillä, eli listojen ja renkaiden ja kojelaudan puhdistukseen tarkoitetulla OneDriveOS-aineilla, tämä on tosi helppoa. Ruiskuttaa vaan renkaan pintaan ainetta ja sen jälkeen käyttää toista uutta tuotetta, eli tämmöistä renkaan puhdistussientä, pyyhkii lian pois tällä aineen avulla, näin käy läpi ja sitten sen jälkeen kiilottaa sen liinalla. Mä nyt käytän, tässä on sen verran tätä likaa pinnassa, niin mä käytän tätä jo niin kuin auton puhdistukseen käytettyä liinaa ja otan sillä sitten tämän lian tänne liinaan tästä renkaan päältä ja vielä sitten pyyhkäsen tästä puhtaalla kiilotusliinalla, niin varmasti on siisti ja tyylikäs. Ja semmoiseksi se myös sitten jää, eli odotellaan hetken aikaa, se siinä kuivuu toi aine kaikkinensa. Eli saadaan näin sitten siisti musta pinta, joka on kyllä monessa tapauksessa se viimeistelevä juttu. Ja ollaan huomattu myös OneDriveOSin pesu- ja kiilotuspalvelua tarjotessamme Q-Parkin Finlandia-tilassa, Finlandia-parkkihallissa, musiikkitalo ja Finlandia-talon alla, että tällä aineella sitten pystytään vielä paremmin viimeistelemään nuo pesutulokset ja saadaan tuloksista huomattavasti vielä ammattimaisemman näköisempää, ettei jää mitään semmoisia harmaita tai vaaleita alueita, joita vähän jää, mutta joissakin kohtia varsinkin vähän sitten ehkä kuluneimmissa listapaikoissa helpommin, kun listassa on sitten jo vähän semmoista karkeampaa pintaa. Mutta tällä aineella sitten tuo homma menee helposti ja saa tosi siistiä pintaa, niin kuin tästä nyt näkee. Se on jo kuivunut. Otetaan vielä vähän lähikuvaa.